Laserlinerin Powerplane Laser 3G Pro Multi 18V. Huipputason tarkkaa kohdistusta ja saumaton integroitavuus olemassa oleviin 18 voltin työkalusarjoihin. 18 voltin huipputeho takaa täyden suorituskyvyn työmaalla. Vankka, vedenkestävä ja valmiina ammattikäyttöön. Erikseen saatavilla olevien Power Adapter-sovittimien avulla Powerplane Laser 3G Pro Multi 18V integroituu saumattomasti olemassa oleviin akkutyökalujärjestelmiin. Yhden vaakasuuntaisen ja kahden pystysuuntaisen 360 asteen laserympyrän avulla laser heijastaa selkeät vertailulinjat seinille, lattioille ja kattoihin. Remote Control kaukosäätimellä laserympyrät voidaan aktivoida suoraan ja kohdistaa tarkasti säätöpyörän avulla Centerpoint keskipisteen ympärillä. Tilt-toiminto havaitsee laserin tahattomat liikkeet ja auttaa estämään mittausvirheet luotettavasti. Centerpoint-teknologian ansiosta luotiviiva pysyy vakaana samalla kun pystysuuntaiset laserympyrät kohdistetaan tarkasti. Kaltevia pintoja mitattaessa laseria kallistetaan lisävarusteena saatavalla kulmalevyllä. Kallistusarvot näytetään tarkasti prosentteina. Pohjalevy 5/8 ja 1/4 tuuman kierteillä sekä USB-C-liitäntä tarjoavat käytännöllistä joustavuutta ammattikäyttöön. Laserlinerin Powerplane Laser 3G Pro Multi 18V. Maksimaalista joustavuutta ja tarkkaa kohdistusta ammattikäyttöön.